No nyt. Ei musta. Ota itsestäsi kiinni. Oikein. Sinä. Mitä sä teet? Koristelen piparia. Ohoho. No niin, tos on hyvä. Wow. Eikö näytä tota? Toi. Maria. Mun. Marian. Mun. Noniin, mä lisään. Hei. Mitä? Paljon keks. Oliko se 100? Joo. 100? Oho. 100. 100. Hei, sinä. 100. Mitä se tarkoittaa? Sinä puhut. 100. 100. 100. 100. Hyvä. 100. Nami. Mitä se on? Mitä se on? Tämä. Joo. Joo. Koristele. Koristele, ei. Tää. Sydän. Joo. Kukka. Sydän. Iso kukka. Sydän. Ja missä se on? Mitä se on? En tiedä. Okei. Okay. Ja kuusi. Joo. Ja joulukuusi. Joo. Ja enkeli. Hahaha. Joo. Jäte. Iced tea. Ei saa kuvata. That was pleasant. Noin, mä tarvitsen. Okay. Mitä sä teet? Otan pipareita. Okei. Hei. Mitä se on? Kani. Kani. Kani tai jänis. It's a bunny. A rabbit. Joo. A bunny rabbit. Yum. These are what I made. Chocolate chip cookies. Suklaapistekeks. Joo, suklaapistekeks. Joo. Jam. Okei. Mitä? Haluatko sä puhua? Tuli liikaa. Haluatko puhua? Mitä? Haluatko puhua? Niin, mutta mitä mä puhun? En tiedä. Ai, okei. Näin. Hei.